Moi, olen Mikko Sirpäräntä, iittiläinen endurokuljettaja. Kilpailen Suomen suurimmassa luokassa C40. Mulla on vakaa aikomus kilpailla myös kaudella 2024 ja näyttää kaikille, mihin suomalainen keski-ikäinen mies pystyy tällaisella rankalla kestävyysurheilun alalla kuin enduro. Jotta kausi 2024 olisi mahdollinen, tarvisin ehkä just sulta pikkusen jeesiä tuen muodossa. Tuki voi olla monenlaista. Endurossa on melko suuret kiinteät kulut, kuten esimerkiksi renkaat, erityisesti talvikaudella. Mikään tukimuoto ei ole liian pieni. Voit halutessasi ostaa vaikka mainoksen mun YouTube-kanavalle, joka kertoileekin tästä lajista, kisoista, ja sillä on jatkuvasti kasvava katsojamäärä. Voit myös halutessasi pyytää mut keskustelemaan ja kertomaan, millaista on löytää urheilu ja kilpaurheilu keski-iän kynnyksellä, mitä se on mulle tuonut. Mä oon kokemusasiantuntija. Mä voin tulla juttelemaan vaikka just sun firmaas tai sun kaveriporukalle tai mihin vaan. Jos kiinnostut, ota yhteyttä. Yhteystiedot on tuossa näkyvillä. Ja nyt kaikille erittäin hyvää ja lämmintä joulua ja hyvää uutta vuotta 2024. Moikka!